tervetuloa meitä mukaan Raumalle. Tänään on lauantai ja on Rauma Rock'n'Roll Cruisingi. Mennään vähän katsomaan, kuin nätiksi on Rauma Poroholma leirintäalue laitettu tällain keväällä. Ja tsekataan vähän, minkä näköistä kalustoa sinne on tullut. Tänne päästiin Poroholma leirintäalueelle ja tällähän on jo autoja ihan pilvi pimeä. Mennään katsomaan, siellä on esiintymässä nyt tällä hetkellä tuolla leirintäalueella lavalla Niiku Sneakersi. We'll be right back.
vaimon kanssa nyt hengailtu hyvän päivää täällä Poroholmassa. Tää on kyllä ehdottomasti upein paikka Suomessa leirintäalueista. Ei minkään näköistä epäilystäkään. Kello on 2:50 ja ruvetaan pikkuhiljaa valmistautumaan cruisingiin lähtöön. Olipas komia reitti kyllä. Melko pitkä, että siinä tuli pissahätäkin jossakin vaiheessa. Mutta, niin me selvittiin ja löydettiin letkapää ja päästiin tänne takaisin tämän Poroholman leirintäalueelle. Ja tänne on tullut vielä pirusti porukkaa takaisinkin, ettei ole kauheasti poikennut kotimatkalla. Ja se hoituu.